Niin, että se oliko siellä uimareita sitä ollenkaan? Ei. Ei ollenkaan. Eikä mitään yleisiä nuolaka siinä, mitään yleisiä uimarantoja? Ei. Ei. Mäkin kävin sitten siinä kongressihotelliin, sekin oli siinä rannallakin, siinä viitsillä kävelemässä. Niin siellä tuli, siellä käveli lehmiä ja siellä oli eläviä ja kuolleita koiria ja siellä oli vanhoja verkkoja ajautunut ja sellaista saastaa vaikuttu paljon. Et ei se ollut niinku kivaa. Sillä tavalla niin kuin, ei syntynyt hirveätä hinkua lähteä hotellilta pois. Et kuitenkaan tein semmoisen yhden turistikierroksen siinä muutaman mun kanssa. Otettiin autohotellilta ja se kunti niin pyöritti sit niitä temppeleitä läpi ja muutaman mun paikan. Et vähän näki, mikä on niin kuin homman nimi, mutta se oli semmoista niin kuin ihan taitavasti rakennettua rahastamista. Että nyt on tämä temppeli, että paljonko lahjoita tälle temppelille. Mennään tuohon seuraavalle temppelille. Tämä on nyt tämmöinen temppeli, että saa mennä sisälle, mutta paljonko lahjoita temppelille. Sitten mennään seuraavalle temppelille. Mitäs paljon? Räätälille. Räätälille. Niin. Tämä joo, ei syntynyt semmoistakaan halua. Taimaassa taas. Taimaassa, joo, tyylissä. Se on räätälyt. Se on eri juttu siellä. Taimaa on ihan taivas verrattuna. Tämmöisillä tulee länsimaisilla silmillä. Mut hotelli oli hemmetin hieno. Ja näin. Okei, 4 kuukautta oli aikaa järjestää, kun yleensä 4 vuotta. Kysyin vähän siitä sitten niin kuin vastuuhenkilöiltä, että miltä sitä niin kuin heidän mielestään näyttää. Kyllä ne niin sanoivat, että kyllä homma pyörii, mutta paljon yksityiskohtia, mitä he näkevät, mitkä voisi fiksata. Mutta niin kisathan vietiin kyllä ihan kunnialla läpi, että siinä sen puoleen niin kuin ei ollut mitään ongelmaa. Se oli 2 pelisalia. Ekan pelisaliin mahtui 25+20 joukkuetta, eli yleinen sarja ja naiset, ja loput oli sitten toisessa, joka oli merkittävästi suurempi. Kärkipöydät oli ihan yksittäisillä pöydillä laudat. Sitten siinä niin kuin parinkymmenen kieppeillä pöytiä, niin ne oli sitten tämmöisiä niin kuin pitkiä pöytiä, missä oli 4 lauta, mutta niissäkin oli hyvin tilaa. Semmoista ahtautta niin kuin ei sillä tavalla tarvinnut kokea. Ja sitten se pelisali, niin siinä oli sitten rakennettu niin kuin semmoiset kulkuväylät, missä yleisö sai kulkea. Et sinne peliä, niin kuin lautojen väliin ei saanut mennä pelien aikana. Silloin kun mä kävin siellä ekan kerran, kun menisin joillakin niin 4. kierroksena, niin mä olisin onnistunut tinkimään semmoisen viden paidan. Paidan Chuchen myönsi minulle hienon fiden paidan, nehän kulki tämmöisissä niin kuin fiden henkilössä. Oli vielä semmoinen kooditus, että nämä raidat oli niin kuin miesten koossa ja ilman raitoja ja naisten koodit erotti helposti. Kun tämä paita päällä painui ihan pokkana sinne pelisaliin sisälle, niin sinnehän pääsi. Kuka ei uskaltanut isoa valkoista miestä pysäyttää, kun se tulee vakain askeliin ja sillä on vippibätsi tossa, joka se vähän peittelee vielä ja menee vaan. Mutta sitten siellä on tietysti sektorarbiitterit ja kaiken näköiset muut niin kuin muu staffi, niin kyllähän siellä on pois myöskin. Ihan hirveästi siellä ei päässyt kulkemaan tälläkään kikalla. Mutta et kuvata sai ensimmäiset 15 minuuttia pelisalissa. Ja sitten toisen kerran, kun mä menin sinne pelisaliin, silloin mä sitten se 15 minuuttia hyödynsin siinä niin kuin ykkössalissa. Ja tarkoitus oli mennä 3. kerran vielä, että olisi sen kakkossalin saanut kuvata kunnolla. Sitten sairastuin ja se retki jäi väliin. Tuommoinen 20 miljoonaa homma maksaa, eli kun siellä on se 2500 henkeä ehkä, niin järjestelyorganisaatio maksaa tälle porukalle sen 2 viikon majoitukset hyvissä hotelleissa ja ruimat. Matkat on joukkueen itsensä maksettavia, mutta sitten niin kuin köyhimmille maille oli myöskin matka-avustuksia olemassa ja köyhimpien maiden joukkueet sai 80€ taskurahaa koko ajaksi. Mikä ei ole paljoa per henki, mutta kuitenkin jotain. Minä nyt luotan siihen, että tällä kertaa ei köyhien
maiden kriteerit mennyt ihan samalla tavalla kuin vuonna 1986, kun tämä kulma ensimmäisen kerran ovi on esimerkiksi Espanjan luokittiin köyhäksi maaksi, kun siis Dubaissa järjestettiin olympialaiset, mutta sen sijaan Portugalia ei tullut köyhäksi maaksi. Joo, kyllä tämä on vähän kriittinen. Tietysti tämä on heidän tuleva äänestyskäyttäytymisen maaksi, johon vaikuttaa. Joo, oli tämä vähän edes päälle sitä köyhää. Toivon niin, mutta en pyydä sinua. En pysty arvioimaan niin Togon ja Nigerian välistä elintasoeroa. Voiko kysyä sellaista juttua, että mikä se euron arvo siellä on niin kuin Intiassa tossa, onko se rupia se vaan? Rupia on. Saako siellä yläeurolla paljon rupia mitä sillä tavalla? Kyllähän sillä sai joo, mutta kun sitten ei oikein niin ollut mitään kauppaa mihin mennä. Niin, sitten se oli siinä hotellissa. Mutta sitten kun olit hotellilla, niin sitten sä panit kaiken niin kuin huoneen laskuun. Joo. Ja maksoit sitten siellä lopuksi. Et ei siellä tarvinnut rahaa niin kuin oikeastaan mihinkään muuhun kuin niihin temppelilahjuksiin. Joo, ja niihin me kävin taas dollareita, mitä mä otin mukaan. Ajattelin, että vanhoja dollareita voi polttaa siellä sitten. Niin. Mikäs se rupian kurssi on suurin piirtein? Mikäs se nyt oli oikein? Parikymmentä rupiaa. Parikymmentä rupiaa saa euroa. Mutta onko sulla minkäännäköistä, että minkään normaaliin hyökkien hinnassa? Ei. Normaalista ei ole. Okei, no joo, siis paha tietysti sanoa, viiden tähden hotellille ja lapalas. Niin, siis nimenomaan ei sellainen kiinnosta. Niin, mä pitän se maksaa jossakin jotakin. Ei se oikein niin kuin realisoitu. Se turistireppi, siinä sitten siihen ilmestyi semmoinen käynti valtion kaupassa, jossa on turvallista tehdä ostoksia. Siellä oli sitten kaiken näköistä myytiin kultaa ja hopeaa ja patsaa. Tuossa on semmoisen kaksimetrisen buddhapatsaan, jotka lupasivat järjestää kyllä kuljetuksen Suomeen, mutta jätin nyt tähänkin väliin, ei vaan parvekkeelle. Tai kaiken näköistä kippua ja muuta. Silti huivit oli semmoista 30 €. Vaikutti erittäin laadukkaalta, mutta osaa oikeasti arvioida tämmöisiä. Joo, näin. Miten se ruokailu sitten siellä hotellissa ja hotellin ulkopuolella, paljonko se maksoi sitten? No ruokailu joo, siis joka päivä, lounas päivällinen oli sama buffetti. Siinä oli ehkä 25 ruokalajia, mikä kuulostaa kauhean hienolta, mutta kahdessa viikossa siihen melko lailla kyllästi. Ja tämä kaikki kuului niin kuin järjestäjä maksoi, että se ei ollut niin kuin omissa maksamisissa. Sitten aamiainen oli, sekin oli niin kuin silleen vähän erilaista, että kun sä menit sinne, sut ohjattiin pöytään ja sitten kysyttiin, että mitä sinä haluat. No sitten pannaan vaikka munakasta kinkulla ja puristettua omenamehua ja jotain, ja sitten niin toisulle siihen, että sä voit niin kielellä seisovassa pöydässä, vaan sun piti kertoa, mitä sä haluat. Ja se kuuluu siihen pakettiin. Oli se niin tavallaan hienoa, mutta sitten kumminkin oli siinä niin mieluummin kyllä käynyt keräämässä itse ne pekonin paasen siellä. Niin ei musta ole tämmöiseksi hienosteliaksi oikein millään. Se buffettiruoka niin alkoi jossakin vaiheessa arvittamaan. Siinä hotellissa oli niin kuin alhaalla kiinalainen ja intialainen ravintola. Sitten oli niin kuin se tosi hieno baari. Sitten oli se aamiais niin kuin lobbin tasossa 11 kerros oli sitten nämä buffetit. Niin sitten siinä muutaman Nordic-kollegan kanssa tuumattiin, että entä kun tekisi mieli pihviä ja ranskalaisia. Mutta että niin, kierrettiin kaikki ravintoloiden listat läpi, ei mitään niin kuin jakoa. Kävin konsiärilta kysymässä siinä hotellin alalla, että onko mahdollista saada pihviä. Kaveri mietti vähän aikaa ja totesi, että en tiedä, mutta mennään kysyä kokilta. Sitten lähdettiin kävelemään sinne keittiöön. Me löydettiin kokki. Sitten sille, että onko mahdollista saada kunnon pihviä ja ranskalaisia. Joo, kyllä se onnistuu. Ei siinä mitään. Montako ja mihin aikaan. No, tämä oli sitten vähän silleen, että mä olin kahden islantilaisten ja norjalaisen kanssa jutellut tästä niin kuin ideasta. Mulla on niin 40 tiedossa. Mä sitten sanoin, että tänä iltana kello 20 ja 12 maailmassa. Varmasti saa minuutin 12 maailmasta, koska kaikki oli ihan vedossa. No,
helposti löytyi 12 henkeä, ei ollut mitään ongelmaa. Pihvit oli tosi hyviä, semmoisia oikein isoja, paksuja, klemisiä. Joku tilasi sitä medium miinuksena, joku medium plussana, ei niiden välillä oikein mitään eroa ollut, mutta ne oli hyviä. Sä maistoit muittenkin pihvit. No, ne näytti samalla. Ja kaikki oli sitä mieltä, että nämä on pirun lyhyitä. Ja tämä oli loistava menestys. Tämä pihviannos maksoi 25 euroa. Mutta sitten kun siihen nosti punkkupullon joku ihan perus Chianti, niin siinä arvonlisävero oli 85% ja se maksoi sitten 100 euroa. Että sitten löytyi tämä, mikä on kallista ja mikä on halpaa. No ei siinä mitään, se oli kaikki sen arvosta ihan täysin. Ei sitten seuraavana aamuna, mutta sitä seuraavana aamuna, kun menin aamiaiselle, niin tämä pääkokki tuli koputtaa mua olkapäälle ja kysyä, että onko se niin markkinoinnissa. Hän sanoi, että täksi illaksi tilattu 80 viiniä. Tuli vähän varmaan kehuttua jossain käytävillä. Näytin käsimerkki, kansainvälisiä käsimerkki. Ei, hän oli hirveän tyytyväinen. Hän kiitteli ja lupasi tarjota ihan niin ilmaiset seuraavan. Ne on kauhean hauskaa, saa tehdä niin muitakin kuin rutiineita. Et se on vähän tämmöinen maailma. Kaikkineensa. 20 miljoonaa kerättiin tämmöisiltä taholta, ne on niin viralliset sponsorit. Lähinnä se on nyt sitten niin tämä Intian valtio ja tämä Tamil Nadun osavaltio, mistä se raha. Hyvin korkealla profiililla siellä suhtauduttiin, että siellä oli kyllä ministereitä sieltä täältä ja tuolta sitten mukana näissä kuvioissa. On siellä nyt Jess Abelon muistuttaa Shakin pelaamisesta. Creating Wealth for Wellbeing, NLC India. Ei mitään aavistustakaan mistään kysymys, mutta on ehkä hyvä, että toivat oman korpensa. Kävikö herra Stalin paikalla? Vähän kiusasin. Vaimoni on ottanut kaiken milloin irti siitä, kun yli 50-vuotiaita kutsutaan veteraaneiksi. Virallisesti pidän kannan mukaan yli 65-vuotiaita seniorreiksi. Mä voitin sen ekan veteraanien SM:n